oltiin ponnistuksen jäseniä Sortavaassa. Ja sitten kun tänne, niin oltiin Kutun jäseniä ja kohta me asuttiin tuossa Kalliorannassa siellä tanssipaikan yläkerrassa. Päästiin sinne se jo. Ja se, sitten siitä sitten alkoi tulla tuttuja. Hei, hei, johan minulla sitten tuli se päälajina jo. Kun se juoksussa ei ollut enää piirillä vastustettu, kun mä aina hävisivät kaikki piirimäistä ruvet pitkillä matkilla, ne minulle mulle tuli mä sitten muu heihto, ja tässähän oli Nokela Aaron kansahan sitä. No sitten myöhemmässä vaiheessa sitten valittiin tuon toimitussihteeriksi, niin siinä sitten joutui niin kuin suunnittelemaan sitä lehteä ja niin kuin jokaisen numeron ihan, että minkälainen sitä tulee ja joutuu valitsemaan ja sommittelemaan sitten ne sivut ja niin poispäin. Sitten ajattelemaan aina tulevaa numeroa ja sen aiheet ja niin poispäin. Ja se, sitten siitä sitten alkoi tulla tuttuja ja se Kutu sitten tuli niin kuin sellaiseksi seuraksi. Niin, se harjoituspaikka oli Teatteritalon kohdalla siinä kadulla, mikä paini kämppä, ja siihen tehtiin lava painimaton päälle, kun se oli jo painitouhuna, ja se aina kaadettiin. Ajattiin semmoista ihan maalaiselämää silloin vielä ja idyllistä sillä Jynkissä, niin Riento perusti semmoinen alaosaston ja siitä se lähti sillä tavalla, että me järjestettiin sillä Jynkessä semmoisia sarjahiihtoja. Urheilukenttää ei ollut vielä ollenkaan sillä alueella, niin maaseutua, mutta talvellahan oli lunta ja oli maastoja. Siellä pyöri tämmöistä toimintaa Riennon nimissä ja sillä tavalla minä tulin mukaan. Koivujen välissä pelattiin nelimaalia. Kunnakin tämmöinen 50-luvulla jo. Mä silloiset urheiluseurat, jotka perustettiin 90-luvun alkupuolella, jolloin seura alettiin perustaakin. Ja, niin ne olivat semmoisia yhteisöllisiä. Niin ne tultiin niinku ihan tulemalla niin seuroihin. Ja tiedon jano oli monella tavalla ja sitten toiminnan jano, että haluttiin toimia. Ja. Seura, kyllä se oli aika vilikasta. Silloin oli painijoita ja oli yleisurheilijoita. Nyt vielä sitä Rauteen Urkin aikaa silloin, kun me tuli, niin Urkki oli silloin täällä. Korhosen Väinö oli ollut aikaisemmin ja samoin Hiltus Veikko oli mukana vielä ja Venka. Ne oli muuten aika lujasti seuratoiminnassa. Ne oli melko paljon ja siitä sitä jäi kiinni tänne. Mä seurat niin kuin Rientokin, niin ne, kun siellä ihmiset kokoontuivat ja keskustelivat, siinä tuli kaikki asiat niin kuin esille sen päivän ja sen hetken asiat. Ihan urheilun lisäksi. Tämmöinen kuva mulle on jäänyt vielä niiltä 50-luvultakin. 1956. 55 vielä Haminalahden vehossa oli. Ei ollut kenttää Haminalahdessa. Sitä piti, jossa tuntui olevan vähän niin kuin lähempänä minun se henki. Niin se oli näitä vanhoja. Ja no etupiässähän minä pitkän matkan juoksua se oli. 1500 maratoniin. Yhden maratoniin. Niin. Mä pienenä poukana päätin, että minä maratonin juoksin ja niinhän minä juoksin, mutta kävellähän siinä piti välillä jo. Joo, se oli kuitenkin semmoinen pienlehti, niin kuin tänäkin päivänä pienlehdissä, niin toimittajat joutuivat tekemään ihan kaikkea ja kuvaamaan ja tekemään juttuja ja juttukeikkoja. Ja,
ja hankkimaan uutisen. Semmoista se oli silloinkin, että ei se sen kumman palo. Mutta no sitten sitä myöhemmässä vaiheessa sitten valittiin tuon toimitussihteeriksi. Siinä sitten joutui niin kuin suunnittelemaan sitä lehteä ja niin kuin, jokaisen numeron ihan että minkälainen sitä tulee ja joutuu tuolla itsemaan ja sommittelemaan sitten ne sivut ja niin. Seuraavaksi, niin se harjoituspaikka oli Teatteritalon kohdalla siinä kadulla Paini kämppä ja siihen tehtiin lava painimaton päälle, kun se oli jo painitouhuna ja se aina kaadettiin. Sinä et ole tainnut käydä siellä milloinkaan. Lottohovi. Niin ei kun siellä Teatteritalon, siellä oli se painikämppä ja siihen vanerilevyt sitten ja siinä on nyrkkeilyharjoitukset. Ja sitten ne taas siihen nostettiin pystyyn ja painimiehet harjoitteli ja siitä lähdettiin lenkille. Se oli niin kuin tavallaan seuran kerho silloin. Ja siinä sitten ruvettiin touhuamaan. Kun se sinä luettiin, niin ihan joka puolella ja leikkikin oli aika iso ja niin poika. Sillä oli niin kuin vaikutusta. Sen tunti ihan, että sillä oli vaikutusta. Itse kullakin meillä kansansanassa oli sitten vähän niin kuin omia alueita. Ja minulla oli tämä urheilu sitten toimitussihteerin ohella. Ja sitten siinä urheilussa minua se kiinnosti ja siihen vaan niin uppoudun sitten. No nyrkkeilyhän se oli Juvois Martti Heiniä se tuntui. Raatteen Urkkihan siinä oli puheenjohtajana, joka Turkuun sitten meni. Painijahan sitä oli jonkun verran vielä siihen aikaan. Se painikin sitten kuoli tupoon. Tuo oli viimeisiä painijoita tämä Vehniläsen Esko oli, oli siinä. Ja viestin juoksujahan meillä oli kaupungin halkijuoksut. Sitten niissähän myö pärjättiin ihan kohtalaisittain. Ja minäkin kyllä juoksin niissä katuviesissä, että tuli niitä lyhempiä matkojakin sen verran, että sitä sopii justiinsa siihen niihin lyhyille matkoillekin, kun 10 henkilöä piti olla niissä. Voimasuhteitahan kyllä piti Varkaus ja no Varkaus oli aika voimakas sitten semmoinen niin kuin järjestötoiminnan puolessa. Että turhaan se liittyy, kun tuo urheilu, se on lähellä yhteiskuntaa ollut aina ja se yhteiskunta heijastuu urheiluun ja niin kun sitten se muutenkin suomalaisessa politiikassa elettiin määritellyssä semmoista tiukkaa aikaa näin. Niin se sitten näkyy myös tällä urheilupuolella ja sitten taas ja sitten se sama heijastui myöskin TUL ja SVUL suhteisiin ja siinähän oli näitä olympiavalinnoissa oli esille ja oliko se nyt Olli Mäki, joka ei valittu oikein, piti valita Rooman, oliko se Rooman olympialais, niin ei valittukaan ja kuitenkin oli Suomen parhaita nyrkkeilijöitä ja muuta tämmöistä tapahtui. Kauas, mutta nämä kisaveikot oli aika voimakas omalla tavallaan, vaan se sitten pikkusen oikeustalainen sinne, mutta kyllä se tyytyi meidän kanssa toimintaan. Ei myös paljon tyrkytettyä eikä muuta, mutta me kelvottiin mukaan niin kuin Väinölänniemen kisat ja ne oli aika lailla meille edulliset ja voimasuhteet oli ihan, ei niissä laskettu kyllä. Tämä Savon piirin keskuspaikka vietiin tuonne Pieksämäelle. Ja
vaikka sen olisi kuulunut tänne Kuopioon, mutta Kuopio oli täällä semmoinen punainen paikkakunta, että tein tänne Kuopioon. Mutta kyllä siinä tämmöistä se hyvin sekavaa se on tilanne. Tavallaan tämä niinku tällainen niinku ajatus, että nehän niinku semmoinen ajatus, että kun on ollut niin sanotusti sosiaalidemokraattisia seuroja ja kansandemokraattisia seuroja, niin sehän ei ole tarkoittanut sitä, ettei siellä olisi ollut niin kuin poliittisesti niin kuin kaikella tavalla ajattelevaa joukkoa. Eli kysymys on ollut vain siitä, että kuka sitä seuraa johtaa. Niin, ja tietysti kun on urheiluseurasta kysymys, niin mitä pitemmälle niin kuin historiassa on edetty, niin sitä enemmän siellä on ollut myös sellaista väkeä, jotka ei ole niin kuin poliittisesti kiinnittyneitä millään tavalla. Mutta tämä tavallaan niin kuin selittyy myös tämä, että minkä takia niin kuin myös näistä seuroista ja niin kuin niiden poliittisista asemista pidettiin kiinni, niin selittyy sitä kautta, että samalla käytiin taistelua siitä, että kuka hallitsee piirejä, TUL-piirejä, ja ketkä hallitsee sitten niin kuin koko valtakunnan organisaatiota. Ja tällöin niin kuin tämä paine sitten niin kuin myös siihen suuntaan, että niin kuin seuroissa pidettiin niin kuin tämä poliittinen valta, niin se tuli sekä niin kuin piirihallinnon taholta ja piirin päättävistä elimistä, että sitten niin kuin valtakunnan tasolta. Kun sitä pärjättiin, sehän se oli meillä pian asiana, että kisaa voivat vuotetta missä oli otteluja, että kun se oli siihen aikaan sitten tuli, että tämä ei ollut yhteistoimintoa, että se oli tulli erillään ja sullilahet erillään. Niin sillähän se oli vähän se urheilukki, että sitä kiistui, kun se silloin 50-luvun lopulla erottivat tullilahet Suomen urheiluliitosta pois. Sitä ei pitäisi otteluun kautta niihin kanssa Suomen mestaruuskilpailuun eikä muihin. No se oli, että sitä rientolaisia oltiin kyllä, että ja oltiin. Ja sitähän se oli, että sitä voittohan se oli aina mielessä seuraavassa viestikilpailussa ja muissa, niin kyllä se oli kova. Marttihan se oli monet vuodet kahteen halliin niin puheenjohtaja. Päivät oli silloin mitkään Teulen, ne on Teulen ensimmäiset poikapäivät. Minä ne touhusin Kuopioon ja sitten niitä ruvettiin pitämään ympäri Suomea tai kerran vuoteen aina. Ja ne oli aika isot ne poikapäivät. Niin ne oli niitä, jossa valmentajat tapasivat toisensa ja hei, sitten järjestetään se. Me piettiin omia kansallisia kilpailuita ja olihan meillä kansainvälisiä, kun meillä oli Pihkovasta sakkia ja tuosta oli meillä Ruotsistakin yksi porukka tuolta. Ja kyllä se, minulla oli aina ensimmäisenä mielessä se, että me saadaan seuraa näkyviin mahdollisimman runsaasti. Ja se auttoi tietysti, että minä olin sitten 28 kesää kisakeskuksessa. Sinne ei olisi muuten voitu päästä tuota, mutta siellä vaan aina uudestaan ja uudestaan, kun tuli kesä, niin valmisteltiin juttuja ja tehtiin leiriä ja ne valmisteltiin jo etukäteen ja ne jäi oikeastaan meidän seuran toimintaan koko se, ketä sinne valitaan ja ketkä sinne pääsee. Ja kyllä, sinne on melko isoja leiriä. Oli vuosikokkous ja Juvois Martti oli hommana, kun se oli se nyrkkely sitten pian asiana. Mä Olli oli siellä niitä kai valmentamassa tai muuta ja se tuli sinne kokkoukseen kansatyön kulmalla oli se kokkous. Ja meillähän oli sovittu, että Martti jatkaa puheenjohtajana.
Martti olisi aina Ollin puhuttua puolelleen ja, tuota, ja Martti jää pois. Meillä ei ollut sitten ketään, että kestä se sitten puheenjohtaja tulisi, niin minä pysin puheenvuoron, että ei minua, että 10 vuotta pistetään ainakin väliä, että minä nyt urheilen tuota. Ja eihän se mitään, se Veikko, kun oli niin noppain se tempoissa, niin se puolutti nuja heti ja sitten joo, että Koivisto on puheenjohtaja. Tulee mieleen kuin 60-luvun loppu ja Terveluun alku, kun ruvettiin tästä kuntoliikunnasta oikeastaan puhumaan. Ja tuota, siinä vaiheessa, kun tämä tehdastyö oli semmoista liukuhiinatyöskentelyä ja tuota, että sen vastapainos tulee ihmiset saada liikkua noin muuten vapaa-aikana ja kuntoilun mielessä. Ja tässä nämä kuntoilujärjestöt ja Kansanurheilun keskusliitto, joka oli näillä TUL, niin teki tässä ison tuota tehtävän siinä alussa operoimalla erilaisia kuntotapahtumia ja niin poispäin. Tulee tässä mieleen, että kun tuota, Kuopiossa nämä paikalliset Teulan seurat ja siinä oli ammattiosastojakin mukana, niin marrashälykkä tapahtuma kutsuttiin Kuopion torille. Ja tuota, siitä pistettiin tieto kulkemaan, että kokoonnutaan pyhän aamuna silloin ja tämä Pujosarvi-lenkki juostaa ja tullaan takaisin torille. Niin. Mua oli veristana se kerhohuone ollut ja se oli Hildus Veikon nimissä. Veikko rakentana sen siihen nykyiselle paikalle ja tuota. Ja se sitten meille ja se piirustukset hommas Hildus Veikko ja tuota. Pitihän meidän vähän maksaa sitä jonkun verran tuota silloin siinä, koska meillä niin pankista, kun me jouduttiin ottamaan sitä rahaa, että me saatiin se lunasettua, kun on se jossain pöytäkirjassa merkintäkin, että milloin viimeinen erä on maksettu. Nyt kun aika on muuttunut ja mennyt eteenpäin, niin tietysti urheilutoiminnakin on mennyt siinä mukana. Mutta vähän kaipaisin niin henkilökohtaisesti tämän päivän urheiluseuroihin enemmän tämmöistä laajalaisuutta. Eli tämä puoli kun on kunnossa, niin sitten tämä jäsenistö on, se olisi niin kuin seuraavana. Niin vanhan kanssa iltamia, niitähän kyllähän urheiluseura voi niitä järjestää. Ja löytyy omasta joukostakin äkkiä esiintyjiä ja niin poispäin. Että tämmöistä virikkeitä. Tässä tulee mieleen, että nykypäivänä tämä seuran johtaminen on erittäin, kun sanotaan, että haasteille. Minä vierastan tämän sanaa, että haasteille, kun se on niin ylimaalakainen. Mutta minä, että tärkeä tehtävä, sanotaan näin, että kaikkien kukkien pitää saada kukkia ja te ollaan pitänyt omasta itsenäisyydestään kiinni ja ihan tänne päivän saakka ja hakenut tuota, niin kuin omaa rooliaan tähän suomalaiseen urheiluun ja tullut tähän kuntoon, tähän kansanliikunnan kuntourheilun puolelle ja työpaikkaliikunta ja terveysliikunta tällä sektorilla, että se on antanut näille erikoisliitolle tämän edustuksellisen urheilun hoitamisen ja eikä tämä on toiminut ihan hyvin. No se on varmaan niin kuin iso kysymys nyt sitten siitä, että säilyykö ylipäätänsä vapaaehtoistoiminta. Että säilyykö tällainen urheilun vapaaehtoistoiminta. Jos me nyt ajatellaan tätä sukupolvimuutosta, niin sehän niin kuin näkyy selkeästi, että nyt sitten niin kuin nuorempi sukupolvi, jonka esimerkiksi ajan käyttö on jo ihan toisenlaista, joiden niin kuin kiinnittyminen työelämään on jo ihan toisenlaista, jonka liikkuvuus yhteiskunnassa on ihan toisenlaista, niin ei enää samalla tavalla ihmiset sitoudu niin kuin vuosikymmeniksi toimimaan jossakin seuroissa.
Ja se on niin kuin merkittävä ero niin kuin aikaisempaan. Näin. Ja joissakin arvioissa on niin kuin esitetty, että tällainen urheiluseuratoiminta, niin se oli hyvin vahvasti niin kuin tällaisen niin kuin nousevan modernin yhteiskunnan, nousevan teollisen yhteiskunnan niin kuin instituutio. Eli ajatus siitä, että kun saatiin pysyviä palkkatyösuhteita, palkkatyöpaikkoja, joissa oli määrätyt työajat, oltiin 7-4 tai vuorotyössä tai vastaavasti, mutta siihen pystyi niin kuin sitten mitoittamaan myös tämän vapaaehtoistoiminnan. Ja nyt tässä on niin kuin iso murros, ja silloin tavallaan niin kuin seurat käyvät myös koko ajan tällaista olemassaolon taistelua, että mistä löytyy niitä tekijöitä, jotka sitten näitä toimintoja pyörittäisivät. Ja tämä on kerrassaan niin kuin suuren luokan kysymys. Nasalla oli semmoinen hyvä tapa, en tiedä oliko se hyvä tapa vai huono tapa, mutta minun kohdalla se oli ihan hyvä tapa, että 2 viikkoa, jos mä salilla olin poissa, niin Masa tuli meille kotiin ja kysyi, että mikä sulla on, kun et ole käynyt reenaamassa. Näin. Sitten, joo, että ees harjoituksiin tulee sitten. Joo, se kävi aina morjastamassa tuolla kotona, sanoi, että eikö sitä pitäisi salille. Ei mä saa hirveän kova patistelija. Ei se ollut, mutta se niin kävi kuin juttelemassa sille mukavia. Niin ja sinne sitten kävi, että seuraavissa harjoituksissa oltiin sitten ja aktiivisesti tässä mukana. Ja sitten minun mielestä yksi, mikä oli Masassa hirveän hyvä piirre, jota kaikkien valmentajien lajista riippumatta, etenkin kun silloin kun ollaan nuorten kanssa tekemisissä, täytyisi noudattaa ja toteuttaa. Joo. Tasapuolisuus. Joo. Ketään ei jätetty sivuun. Kaikki vuorollaan käsiteltiin ja otettiin huomioon. Niin oltiin sitten minkälaisia niin, tahansa. Eikä mä saa hermostunut koskaan mihinkään. Ei. Siis se oli kyllä semmoinen. Ja on se vieläkin. Nyt se vielä vähemmän hermostui kuin mitä. Ja kisoissa Masa oli silleen erikoinen, että se aina. Me aika pitkälti itse hoidettiin lämmittelyt, niin sanotusti lämmittelyt. Ja sitten kun mentiin kehään, niin Masa oli hyvin rauhallinen siellä nurkkauksessa. Joo, se oli semmoinen hahmo, mikä loi semmoista uskoa siihen hommaan. Niin, ja turvaa. Mutta sitten taas kun matsi oli ohi ja lähdettiin siitä pukuhuoneeseen, niin jos sä koitit löytää Masan jostain eturivistä tai näköiseltä, ei milloin. Masa oli aina siellä jossain se oven suussa tai seinän vierillä tai jossakin. Se Masa ei tunkenut itsensä milloinkaan eturiviin. Se oli silleen niin kuin se on koko elämässä ja vielä tänäkin päivänä Masa on hyvin vaatimaton. Se on hieno piirre nyt tuommoisessa valmentajassa, joka voisi hehkuttaa, nostella käsiä ja antaa haastatteluja lehteen, että näin hyvin meillä menee. Ei. Nyt eletään muutakin tämmöistä välivaihetta tässä, kun tämä vähän niin kuin hakee paikkoja sinne tämä valmennustouhja. Ykään pois minun jälkeen, niin onhan tämä ollut vähän semmoista, niin kuin, sanottako hakemista vähän, mutta kyllä siellä siis valmennusporukka on ollut, hattua pitää nostaa siihen, että kaikki on kuitenkin tehty, mitä on ollut tehtävissä. Mutta ei meillä tällä hetkellä oikein ole semmoisia olopilkkuja tuolla. Ajat ovat toiset, mutta jos kysyt, että mikä on riennon näkymät, niin sitten niin kuin kysyt, vai kysytkö, että mikä on riennon nyrkkeilynäkymät? Yleensä koko rientoa. Niin. Eli jos me katsotaan tätä Kuopion riennon 100-vuotishistoriikkia tai Masan kirjaa ja kuunnellaan näiden poikien höpinöitä tässä, niin sieltähän välittyy toisenlainen kuva seurasta ja toiminnasta kuin mitä se tänä päivänä on. Ja maailmahan on mennyt eteenpäin. Nythän kaikki seurat kamppailee samojen asioiden kanssa. Että kyllä me tähän samaan porukkaan varmaan rientolaisena kuulutaan, että
sitä aktiivia ja sitä sitoutuneisuutta, niin sitä haetaan. Ja niin kuin tässä tämä tarina alkoi, että mikä meitä on pitänyt milloin missäkin hommassa, niin kyllä se ehkä sitten kuitenkin on se semmoinen hurahtaminen siihen lajiin. Mm. Että sen lajin kautta tulee seura ja sen seuran kautta tulee ihmiset. Jos nämä kaikki saadaan niin kuin osumaan kohdalle, niin silloin kaikilla hyvä olla ja silloin tehdään töitä, niin kuin Masa on sanonut monta kertaa, että tehdään yhdessä. Mm. Niin silloin tehdään yhdessä. Mutta mitä sitten taas tulee tuohon nyrkkeilyyn, niin nyrkkeily on samalla tavalla muuttanut luonnettaan, että nyt on kaiken näköistä sekaannusta. Melkeinpä voi sanoa, että joka vuosi muutetaan sääntöjä ja systeemejä ja liitossa tapahtuu sitä ja jää tapahtumatta tätä. Ammattinyrkkeily puskee päälle, se vie jonkun verran voimavaroja. Vanhat tekijät häipyy, kukaan millekin tavalla, jotka on niin kuin selkäranka, jolla on semmoinen historiallinen tausta siihen lajiin ja ote ja ymmärrys. Että tämä ei voi olla, nyrkkeily on niin kova homma, että se ei voi olla instant hommaa. Eli sä tulet, teet, menet ja tulet taas. Että ei niin, että tulen kun huvittaa. Et silleen, mutta en mä tiedä. Eikö siellä salilla nyt kuitenkin sitä valmennusosaamista ole ja kyllä jonkinnäköistä historiallista kaartakin niin, ollaan niin, löytyä, että niin. Siellä 20-30 vuotta mukana olleita jo. Mm. Että sehän riippuu siitä